Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. No niin, vaikka kauhukuu onkin ohi, niin aina voi katsoa kauhua. Neljäs kirottu leffa tuli HBO Maxiin, josta sen heti katselin. Joten nyt kirottu 4 viimeiset riitit on arvostelussa. Pääsin tämän elokuvasarjan makuun katsottuani ensimmäisen osan uudelleen vuosien jälkeen, jonka jälkeen mä katselin 2 jatko-osaa. Ja näistä kaikista on tietenkin kanavalla myös arvostelu. Ja nyt on sitten vuorossa tää uusi. Mun piti alun perin mennä leffateatteriin tää katsomaan, mutta jostain syystä se jäi. No, mutta miltä se meno sitten oikein maistuu? Vieläkö pelottaa? Tai miten näyttelijät suoriutui, tai miten tarina toimi, niin näihin lähdetään hakemaan vähän vastauksia itse arvostelussa. Mutta totta kai täytyy ensin mainita, että hei, jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukku, jos tykkäät tästä, pistä kanava tilaukseen, muistutuskellosta päälle, näitä aina, koska tulee uutta sisältöä, ja sitten Leffahullu kanavan jäseneksi voi liittyä, kanavan jäsenenä näet videoita ennakkoon, ja tuet sillä tavalla myös kanavaa ja totta kai saat sitten nimesi aina johonkin videoon. Ja jos haluat taas ostaa kulttileffoja, kulttileffakaupasta voi käydä ostamassa vaikka elokuvan Don't Go in the House. Ja kun siellä käytät koodia Leffahullu, niin saat 10% alennusta, joten kannattaa ehdottomasti käydä katsomassa, mitä kaikkia kulttiklassikoita sieltä löytyy. Nyt itse arvostelun pariin. Eli The Conjuring Last Rites-elokuva. Tämä leffa alkaa yllättäen takaumalla Ed ja Lorraine Warrenin tutkiessa tämmöistä tapausta vuonna 1964. Lorraine tuntee jotain mystistä siellä, jotain demonista, ja kun hänen ollessa vieläpä raskaana, niin tämä käynnistää sitten synnytyksen. Ja kysymys kuuluu, että pääsikö tämä mystinen demoni kenties käsiksi heidän lapseen, tai leffan edetessä, kun Judy kasvaa lapsena, niin hän alkaa näkemään tällaisia pelottavia, outoja unia ja näkyjä. Ja sitten kun vuonna 1986 hypätään siihen vuoteen ja nähdään tämmöinen Smurlin perheen tarina, ja perheen tytär saa konfirmaatiolahjaksi peilin, joka alkaa kummittelemaan ja aiheuttamaan ongelmia Smurlin perheelle. Tämä samainen peili on siis peili, johon Ed ja Lorraine törmäsivät reilu parikymmentä vuotta aiemmin, mikä sai sen Lorrainen synnytyksen käynnistymään. Ja kun Judy on nyt vielä kasvanut parikymppiseksi ja joku edelleen vaivaa ja vainoaa häntä, niin miten tämä vaikuttaa, ja kun Judylla on jo poikaystäväkin Tony, niin miten tämä kaikki vaikuttaa mihinkin. Tässä leffassa on mukavasti lisää Warrenin perheen tämmöistä arkea. Me vietetään Edin syntymäpäivää, nähdään Judyn ja hänen poikaystävänsä Tonin suhdetta. Se on hyvä lisä, ja miten ne kietoutuu mukaan tarinaan. Edin sydänvaivat palaa jälleen, on mukana tarinassa, mutta en mä hirveästi tarinasta enempää lähde nyt kertomaan, mutta mun mielestä toimii todella hyvin. Tämän elokuvan on ohjannut jälleen Michael Chavez, joka ohjasi myös sen edellisen osan, ja mun mielestä hän suoriutuu todella hyvin tämän leffan puikoissa. Ja mä sanon, että tämä on jopa paras Conjuring elokuvan jatko-osa. Eli 1 on edelleen se paras, mutta jatko-osista mun mielestä tämä 4 on paras. Tämä on jälleen semmoinen ahdistavan pelottava. Tämä tuo uuden kulman sillä, että on nyt vielä henkilökohtaisempaa Warreneilla, kun heidän oma tytär vedetään mukaan. Joo, varmaan joka ainoalla
Conjuring jatko-osa mainostettiin sille, että tämä on vielä henkilökohtaisempaa, mutta nyt se oikeasti on enemmän vielä sitä. Ja tämä tarina, kun se alkaa ajasta ennen ensimmäistä Conjuring-leffaa, niin se tuo semmoisen oman twistin siihen, että tämän tarina on niin kuin ollut jo lähtenyt liikkeelle niin kuin vielä aikaisemmin. Sitten pitää tietenkin mainita näyttelijät, ja näyttelijät vetää todella mahtavasti. Vera Farmiga ja Patrick Wilson tekee ehkä parhaat roolisuoritukset Ed ja Lorraine Warrenilla, ja he on kasvanut tosi hyvin näihin rooleihinsa. Myös muut näyttelijät vetää varsin hyvin, ennen kaikkea Mia Tomlinson, joka näyttelee Judy Warrenia, eli Edin ja Lorrainen tytärtä. Ja mikä tärkeintä, niin tämä on mun mielestä todella hyvä lopetus tälle Warrenien tarinalle. Tässä nähdään paljon asioita tämän elokuvasarjan historian ajalta. Pikku kameoita nähdään myös, ja semmosia, niin kuin ei pelkästään Annabelle, Nukke, joka on aina mukana, mutta tässä on semmosia pikku kameoita myös mukana, ja semmosia, mitä on aiemmista osista tuttuja. Tämä olisi ollut myös ehkä täydellinen lopetus tällä elokuvasarjalla, mutta vaikka tämä onkin viimeiset riitit, niin tuottajathan kertoo, että tämä on joku ensimmäisen vaiheen loppu, eli jatkoa on luvassa jossain muodossa. No, mutta miten sitten tämä leffa? Onko tässä jotain huonoa? No, tietyt asiat on todella ennalta arvattavia, jopa pöökohtaukset on tosi usein ennalta arvattavia. Esimerkiksi tiettyjä asioita näytetään oikein, että tässä on johto ja se jää sinne jumiin, hetken päästä jää uudestaan, niin siellä on jotain. Niin se on niinku todella ennalta arvattavaa. Mutta mä annoin niiden mennä niinku läpi sormien. Myös se, että spoileri, Warrenin tyttärellä Judylla on semmoisia samanlaisia voimia kuin hänen äidillään, ja hänen pitää oppia hyväksymään ne. Se on hyvin ennalta arvattavaa, mutta se oli myös niin saakelin tyydyttävää. Muuta negatiivista. Osa erikoistehosteista oli pikkusen ehkä kökköi. Veri oli ehkä liian kirkkaan punaista, ja muutamat auto- ja moottoripyöräajokohtaukset näytti todella feikeiltä. Mutta silti tästä jäi todella positiivinen fiilis, ja mä sanoisin, että tämä pääsee tosi lähellä sen ekan osan tasoa. Mitä vielä? Lavastus on todella hyvä, samoin puvustus toimii todella hyvin. Kaikki ne demoniset entiteetit, kummitukset, jäneen on todella taidolla tehtyjä ja todella creepyjä ilmestyksiä. Ja se äänimaailma siis äänimaailma ja musiikit on vaan niin täydellisesti. Siis kaikki ovien, lattialautojen narahtelut ja muut pelottavat kriipit äänet, ne on vaan todella mahtavasti tehty ja tuo todella hyvää tunnelmaa, samoin kuin musiikit. Ja jotenkin se, että kun Ed manaa musiikin ja kaikkien niiden äänien säestyksellä valot vilkkuu, niin se on vaan niin hiton mahtavaa katsottavaa. Vielä jotain. No, totta kai. Puhutaan lisää näyttelijöistä. Eli tosiaan Farmiga ja Wilson tekee taattuun jälkeen Warrenin pariskuntana, ja hitto mä oikeasti mietin, että Vera Farmiga voisi antaa tästä roolisuorituksesta jonkun pystin. Toki kauhuleffat ei hirveästi palkintokaaloissa ehdoille pääse, mutta Farmiga vetää todella hyvin. Ja Wilson totta kai myös, mutta ehkä jotenkin Vera Farmiga pääsee tässä leffassa paremmin vielä esille. Mia Tomlinson näyttelee mun mielestä todella hyvin tätä Warrenien tytärtä Judyä, josta on tullut nyt aikuinen ja joka on tosi isossa roolissa tällä kertaa. Mä vaan ihmettelin pisti jotenkin silmää, että mun mielestä hän näyttää todella paljon nuorelta Bryce Dallas Howardilta, mutta ei se nyt tietenkään mitään haittaa. Ben Hardy näyttelee Judyn poikaystävää Tonya. Ihan hyvä lisä tarinallisesti. Hän pääsee myös mukavasti mukaan menoon ja meininkiin, vaikka pikkusen ehkä jää jotenkin hieman etäiseksi. Steve Coulter palaa isä Gordonin rooliin, ja hahmo saa mukavasti tekemistä tällä kertaa. Ja
varsinkin kun siis tässä Warrenit on lopettanut tämän koko demonien jahtaamisen ja koko tämän hommansa, vaan opettaa pelkästään näistä asioista, niin sitten isä Gordon joutuu lähtemään yksin kirkolta salaa selvittämään tätä Smurlien tapausta. No sitten Smurlin perhettä näyttelee Rebecca Calder, joka on Janet Smurl, perheen äiti. Elliot Cowan on Jack Smurl, eli perheen isä. Beau Gatson on Darn Smurl ja Killa Lord on Cassidy on Heather Smurl, eli perheen vanhimmat tyttäret. Peter White on Smurlin pappa ja Kate Fahey on Smurlin mamma. Ja sitten vielä Tilly Walker on Karin Smurl ja Molly Cartwright on Shannon Smurl, eli perheen nuoret likat. Kaikki vetää varsin hyvät roolit ja näillä vanhemmilla Beau Gatsonin ja Killa Lord Cassidyn hahmoilla Heatherillä ja Damilla on ehkä ne kiinnostavimmat roolit ja kohtaamiset tämän demonin kanssa. No ehkä myös äitillä. Osittain isälläkin, ei nyt puhuta siitä enempää, että se ehkä spoilaa. Sitten Orion Smith ja Madison Lovelore näyttelee nuoria Ed ja Lorraine Warrenia tässä alun takauma-kohtauksessa. Mua häiritti vähän siinä, että se näyttää siltä, että siinä on nuoret näyttelijät ja niillä on tehty jotain, että ne näyttää vielä enemmän Vera Farmigalta ja Patrick Wilsonilta. Tietokoneella käsitelty tai jotain ja se näytti vähän oudolta paikkapaikoin. Shannon Cookin esittämä Drew nähdään taas leffasta, mutta on niin pienessä roolissa, että se vaan pyörähtää ruudulta ja katsoo saman tien. On melkein niin kuin hit and miss -kamaa kyllä todellakin. Siinä suurin piirtein kaikki näyttelijöitä, mitä nyt haluan mainita. Kaikki vetää varsin hyvin, mutta ennen kaikkea niin kuin kolmikko, Farmiga, Wilson ja sitten Tomlinson, joka näyttelee heidän tytärtään, niin on ehdottomasti leffan parasta antia. Eli kaikin puolin tämä on mun mielestä todella toimiva jatko-osa. Joskaan tämä ei ehkä ole hirveän pelottava siis siinä mielessä, mutta on semmoinen hyvä kauhu fiilis, mikä löytyy tästä, ja tässä on sitä semmoista ahdistavaa tunnelmaa, ja kun äänet on kovalla, katsot tätä pimeällä, niin varmasti toimii. Ja kuten mä sanoin, niin kaikki osa-alueet on mun mielestä aika kohdillaan tässä. Mä oikeasti yllätyn, miten toimiva leffa tämä on. Arvosanaksi mä antaisin tälle ehkä jopa sen 9/10, koska mä viihdyin tämän leffan parissa, ja mun mielestä päättää todella hienosti tämän Ed ja Lorrainen tarinan. Vai päättääkö? Tekeekö ne jatkoa tällekin? Paha sanoa. Tässä nyt ainakin sanottiin, että on heidän viimeinen tapaus, mutta ehkä sitten mennään esiosiin tai jotain, koska mehän nähtiin uudet näyttelijätkin tässä heidän rooleissaan takaumakohtauksessa. Kuka tietää. Mun mielestä oli tosi hyvä ja mä suosittelen, kannattaa ehdottomasti katsoa. Tuli siis just HBO Maxi, eli sen voi sieltä käydä katsomassa. Pistä kommenttiin, onko sä nähnyt tämän Conjuring The Last Rites-elokuvan? Mitä mieltä sä oot siitä? Tykkäätkö? Et? Miksi et? Mikä on sun suosikki näistä kirottu leffojen jatko-osista? Entä mikä on sun suosikki spin-offeista? Tai mikä on sun suosikki kauhuleffa tältä vuodelta 2025? Pistä kommenttiin. Ja laita Leffahullu somekanavat haltuun, Instagrami, TikTok, Facebook-sivusto, Facebook-ryhmä Leffahullut tai Leffahullun Discord-kanava. Kaikki voi tulla juttelemaan leffoista ja sarjoista ja tästäkin leffasta tai ihan mistä vaan. Tai Leffahullu YouTube-kanavalle tai sitten vaikka Spotifyhin. Noniin, tämä oli Leffahullu podcast tällä kertaa. Ei muuta, ensi kertaa. Se on moro.